Stevens. Screenia tarjoaa Osaga. Ja näin otti Niskanen! Ha-ha! Siellä käytiin astetta korkeammalla pamauttamassa. Putback donkki pohjaan. Sitten Jumppa Niskanen pysäyttää hyökkäyksen. No, virheellä. Katsokaa, missä Jumppa Niskanen liitelee. Ja jälleen kerran hyökkäyslevypallo. Nyt tuli erittäin hieno tämmönen highlight-kori, mutta niin kuin pienet asiat. Karhu tekee tällä hetkellä hyvää duunia näissä.